Tästä kaikki alkoi ja tähän kaikki näköjään sitten päättyy. 6 kuukautta aikaa menestyä. Starttiraha myönnetty. Seuraavien kuukausien aikana on edessä vain 2 vaihtoehtoa. Menestyä tai oppia omista virheistään. Tämä on henkilökohtainen matka kohti unelmien saavuttamista ja itsensä kehittämistä. Tämän matkan lopputulosta ei vielä tiedä kukaan. Tervetuloa mukaan matkalle. Tästä kaikki alkoi 2014. Hyvin harva siellä kameran toisella puolella tietää mua niistä ajoista, kun kirjoitin blogia. Ja nyt hypätään pikkusen menneisyyteen, että voidaan taas tulla nykyaikaa ja tiedetä, että missä tällä hetkellä mennään ja minkä takia. Eli 2014 syksyllä mä aloin kirjoittamaan blogia ihan vaan kokonaisvaltaisen hyvinvoinnin puolesta, koska mulla ei ollut oikein ketään, että kelle mä olisin voinut puhua niistä ajatuksista, niin sit mä lähdin kirjoittamaan niitä vaan harrastuksena periaatteessa ylös ja kirjoittelin blogia noin 3-4 vuotta siinä ja jossain välissä kirjoitin 2 vuotta Fit Fashioninkin puolella samoista aiheista ja onhan siitä 2014 vuodesta jo paljon aikaa. Just ennen sitä valmistuin urheiluhierojaksi ja muutin silloin Jyväskylään 2014 puolessa välissä ja ajattelin, että sieltä saisi töitä, no en saanut. Ja loppujen lopuksi sitten päädyin kirjoittamaan blogia näin pitkän aasisillan kautta. Sieltä asti olen ollut sosiaalisessa mediassa aktiivisena, hyvinkin paljon yrittänyt tehdä hyvää sisältöä, oppia itsestäni mahdollisimman paljon ja kehittää itseäni mahdollisimman paljon jokaisella elämän osa-alueella. Ja loppujen lopuksi ollaan nyt tultu tähän, että videon kautta tehdään suurin osa materiaalista, vaikka kaikki nettisivut kyllä löytyy vieläkin ja on tulossa uusikin nettisivu muun muassa podcastia ajatellen. Pistäkää se ylös. Ja mitä niin kuin yrittämiseen tulee, mä yritin päästä yrittäjäksi. Kirjaimellisesti yritin päästä yrittäjäksi 2014 hierojana. Mä yritin hakea silloin starttirahaa. Mä soitin sinne, mihin liian ikinä silloin pitikään soittaa. Ja silloin 2014 sanottiin suoraan, että hierojat ei starttirahaa saa, koska teitä on niin paljon. Ja se on ihan ymmärrettävää, että annetaan sen kilpailun jatkua ihan vapaasti siellä olla ja ollaan tukematta ketään erikseen jonkun tietyn ajatuksen takia. Ja ymmärrän sen ihan täysin, mutta joka tapauksessa mä en antanut sen estää mua, vaan mä perustin sen yrityksen 2014 joulukuussa ja 2015 aloitin fysioterapiaopinnot. Hain siis 6 kertaa fyssariksi ennen kuin pääsin. Siitä on tosi moni tullut pistämään viestiä, että on saanut tsemppiä siitä ja hyvää mieltä ja uskoa omiin unelmiin, mikä on äärimmäisen hyvä asia. Ehdottomasti uskokaa omiin unelmiin ja lähtekää tavoittelemaan sitä unelmien ammattia. Mulle se oli fysioterapia ja lopulta pääsin. Eli samaan aikaan kun aloitin fysioterapiaopinnot, niin aloitin myös sivutoimisen yrittäjyyden, mikä nyt ajatellen oli ehkä kaikista paras ja kasvattavin ratkaisu, mitä on koskaan tehnyt. Eli mulla kaikista isoin tavoite sen yrittämisen puolesta oli se, että mä vaan opin tekemään ja opin ne kaikki lakiasiat sun muut, vaikka eihän niitä koskaan voi täysin oppia, mutta pyrin opettelemaan siinä samalla yrittäen. Eli opiskelun ohessa tein hierontaa, tein valmennusohjelmia. Ensimmäiset valmennusohjelmat tein jo lukioaikoina, kun kaverit pyysivät, että hei Aaro, voitko tehdä mulle treeniohjelmia. Totta kai mä tein ilmaisiksi. Ja siitä se ajatus sitten lähti, että blogin kautta jain tietotaitoa, sain pikkusen seuraajakuntaa. Ihmiset alkoi pyytämään harjoitusohjelmia, niin mä aloin myös tarjoamaan sitten niitä ihan julkisesti sen sivutoimisen yrittäjyyden kautta siinä opiskelun ohella. Eli koko sen 3 vuotta, mitä mulla opiskelut kesti, valmistuin pikkusen aikaisemmin siinä, tein töitä ja hyvin tarkasti
tein itse kirjanpitoa siitä, että mulla ei mene tulot yli siitä, että mulla ei maksettaisi enää opintotukea sen takia, koska mä tienaan sen yrittämisen kautta liikaa käytännössä. Eli koko aika pysyttiin siellä rajojen alapuolella, että opintotuetkin juoksee siinä koko aika, eikä tarvii niistä murehtia. Ja tosi hyvin onnistui. Ja voin kaikille, joilla vähän rohkeutta ja intohimoa ja viitsiläisyyttä löytyy, niin suositella sivutoimista yrittäjyyttä opiskelun ohessa. Se ei ole niin haastavaa kuin miltä se saattaa kuulostaa, jos sulla on vähän viitsiläisyyttä perehtyä niihin asioihin. Eli ensimmäiset, mitä tästä nyt on, 2014 eletään 2019, niin yli 5 vuotta, niin mä oon tehnyt kirjanpidon yksin tämän toiminimen puolesta. Ja tää oli ensimmäinen kerta viime kuussa. Nyt on kesäkuun ensimmäinen päivä, mun syntymäpäivä. Istun tässä puku päällä laatikon edessä. Vuu. Niin viime kuussa otin ensimmäisen niin kuin netissä tapahtuvan laskutusvälitysfirman käyttöön, ja sitä kautta nyt lähetän laskut ja teen ostot, mutta joka tapauksessa yksinkertaista kirjanpitoa teen, niin mä teen laskutuksen sit, tai siis kirjanpidon myöhemmin itse. Ja siihen voidaan palata myöhemmin. Ja nyt sivutoimista yrittäjyyttä on takana kauan. 3, 4, 5 vuotta, kun tästä tulee. Mä oon myös töitten ohessa tehnyt tätä sivutoimista yrittäjyyttä. Just ennen reissua 8 kuukautta. Olin töissä siellä Kotkassa, niin tein koko aika sivutoimisena myös näitä valmennushommia. Ja nyt kun tulin reissusta takaisin, päätin, että mä en halua mitään työttömyystukia nostaa. Halusin tehdä täysin erilaisen ratkaisun siihen, että miten mä lähestyn työmarkkinoita. Aina aikaisemmin on tehnyt sille, että mä oon laittanut vaan kymmeniä hakemuksia ihan joka paikkaan, mistä mä vaan löydän jotain semmosia hommia, mitkä saattais olla mulle toimivia. Ja nyt halusin tehdä poikkeuksen. Tänä vuonna kuukausi takaperin otin uudemman kerran selvää, että mitä starttiraha vaatii. Listasin kaikki kohdat ylös. Tein liiketoimintasuunnitelman 2 päivässä. Kävin esittelemässä sen 2 paikassa. Molemmissa paikoissa iskettiin vihreätä valoa tälle idealle. Ja starttiraha myönnettiin 1.6. alkaen, eli mun synttäreinä. Ja 6 kuukautta tästä eteenpäin on nyt sitten aikaa starttirahan turvin luoda sitä omaa liiketoimintaa kannattavaksi, ja toivotaan, että tästä tulee oikeasti semmonen menestys, mitä mä oon toivonut. Tähän pisteeseen on tultu jo pitkä matka. On tosi monia erilaisia taitoja hankittu yksin. Mulla siis ei oo suvussa yhtään ketään yrittäjää, jolta olisin saanut jotain apuja tai helppejä tai jotain vastaavaa tätä projektia ajatellen. Mä perustin sen toiminimen ihan kysymättä keltään just ennen opiskelun alkua. Ja oli tarkoitus vaihtaa itse asiassa opiskelupaikkaakin siinä jossain vaiheessa, mutta sit siellä joku asiasta enemmän tietävä sanoi, että ei kannata, koska sulla on se toiminimi pystyssä nyt ja opiskelut ja kaikki, niin sun kannattaa niinku keskittyä sille alueelle, missä sä tällä hetkellä oot. Ja se oli vähän huono neuvo näin myöhemmin ajateltua. Ois kannattanut, se ei olisi haitannut yhtään mitään, mutta ehkä me paneudutaan siihen myöhemmin. Mutta anyway, kaikki mitä mä oon tähän mennessä rakentanut, blogit, kaikki videot, tekstit, nettisivut, kaikki, niin ne tukee tätä kokonaisuutta, mitä mä lähden nyt rakentamaan. Ja sydämeni pohjasta toivon, että tää tulee onnistumaan, koska tää olisi niinku unelmien täyttymys kirjaimellisesti. Vaikka tittelit ei sinänsä merkitse mulle mitään, mähän on käytännössä ollut yrittäjä sieltä 2014 joulukuusta asti, mutta ei se niinku merkitse mitään mulle siinä mielessä, että se on ollut ainoastaan vaan opettelua, oppimista, itsensä kehittämistä, ongelmien ratkaisua. Ja nyt
yritetään viimein tehdä siitä täyspäivästä. Ah, mä oon niin fiiliksissä tästä mahdollisuudesta. Oon kiitollinen siitä, että ylipäänsä Suomessa voi mitään starttirahaa hakea. En tiedä, olisinko lähtenyt tässä vaiheessa kokeilemaan tällaista, jos starttirahaa ei olisi myönnetty. Mutta puhutaan siitä starttirahasta seuraavassa jaksossa. Puhutaan enemmän unelmista, mitä yrittäminen merkitsee mulle ja minkä takia. Ja lähdetään rakentamaan tätä juttua. Nyt eletään ensimmäistä päivää starttirahan alkamisesta.